ATV riupeloi. Äläpä kerro enempää. Torstai-illalla ja perjantai-yönä jatkuu puolipilvenen tai aurinkoinen sää. Perjantaina päivällä lounaasta leviää runsaampaa pilvisyyttä ja sateita. Mahdollisesti voi ukkostaa. Illalla ja yöllä pilvipeite repeilee ja sää vähitellen poutaantuu lännestä alkaen. Lämpötila on päivällä 15-20 astetta. Yöllä lämpötila on 12 asteen vaiheella. Lännenpuoleinen tuuli voimistuu aattoiltana ajoittain navakaksi. Suomenlahdella on voimassa huomautus veneilijöille. Kaakkoistuulta aamusta alkaen 11 metriä sekunnissa. Lauantaina on enimmäkseen puolipilvistä ja poutaa. Päivälämpötila on 20 asteen vaiheella. Sunnuntaina sadekuurojen mahdollisuus kasvaa lännestä alkaen. Lämpötila on iltapäivällä suunnilleen lauantain lukemissa. Aina yhtä elegantti Etelä-Helsinki ja Vuorimiehen kadun Alkon edusta. Suomalainen muuttuu soppamieheksi tiettyihin aikaan vuodesta, etenkin juhannuksen aikaan, jolloin kurkusta alas hinuroidaan viinaa enemmän kuin monena muuna juhlapyhänä yhteensä. Mutta mikä mahtaa olla oikeus ja kohtuus? Minkälainen on ihmisten oma anniskelupolitiikka, kun jussit tulevat niskaan? Ja osaako pohjalainen, ugrilainen kansa anniskella oikeudella ja kohtuudella? Tätä kysymme kansalta ja mitä kansa vastaakaan. Mikä on itse oma suhteesi juhannuksen ja alkoholiin? Onko nuppiturvoksi hyväksi havaittu linja vai otetaanko maltillisesti? No ensi ollaan ainakin 7-1 töissä. Tälleen menee huomenna ja sitten sen jälkeen nyt vähän nautiskellaan. Sitten tullaan niin kuin takaa kovaa ohi. No kampaaria ja tuoremehua ensin ja katsotaan sitten. Vittu mä oon niin ankea jätkä, että mä en dokaa ikinä. Et yhtään mitään? En mitään, mutta jos mä ostaisin, niin todennäköisesti 2, 3, 4, 5 pulloa jalluun lähtisi ehkä kossuun. Se on kuitenkin miesten juoma myös. Nyt on geenivirhe, nyt ei maistu ollenkaan. Nyt ei vasta, nyt on jotain vielä. Niin kuin esimerkiksi tää teidän kuvaajakin voisi joskus lopetella sitä niin kuin hirveät läträyttämistä. Aion ottaa soppaa ja pelkästään karhua. Hillytisti lasten kanssa pitää ottaa vähän kossuvissyä ja kalja. Sitten pitää vaimolle hakea hääpäivä kunniaksi pullo mansikkalykäri. No mä uskoisin, että tämä kassin sisältö on, niin kuin ylittää jo sen sallitun rajan, että ehkä tää semmonen tölkillinen viiniä on ehkä ihan hyvä. Entäpä sitten alan ammattilainen, lasiliikkeen tai värisilmäliikkeen kaupanpitäjä Niklas, mitenkä oma alkoholin käyttösi juhannuksena? Aiotko anniskella niin sanottuun 500 tahtiin? Ei todellakaan. Viiniä, vähän paukkuu, ehkä muutama olut. Mitäpä itse tuli ostettua handelin sisältä? Kuule, ihan tämmönen tölkkiviini, ei ole huttusta, mutta edullista kuitenkin, ja kuohuviiniä, pullollinen ja pieni kossu. Elikkä siellä on käypää punaviiniä ja kamppaaria ja sitten on ilmeisesti rommille pullo näin. Ei, kun akvaviitti. Akvaviitti. Onko tämä semmoinen tyypillinen juhannusostos teille? No ei nyt tyypillinen, ensimmäistä kertaa tuli ostettu. Isommalle joukolle vai ihan omaan käyttöön? Ihan omaan perheen käyttöön. Mikä on juhannuksen hittituote? Mitä suosittelisit kaikille janoisille, jos heittäydyt Kari Grandin asemaan nyt tässä vaiheessa? Koskekorva, jaloviina. Ihan naturelvaa joidenkin höysteiden kanssa. Kossu jääkaappi kylmänä ja jallu myös. Kyllä mä suosittelisin tosiaan, että se vähän riippuu, että onko niinku kylmätilaa. Et jos on hirveästi kylmätilaa, niin kossuhan menee erittäinkin hyvin tasku kautta auringon lämpimänä, kun taas kalja ei. Tää on semmonen Bordeaux Blanc tietysti. Järvi lämpimänä putoo aina. Salmiakkikossu. Meikähärmäläisten suhde päihteisiin näin juhannuksena, tenttuavatko ihmiset liikaa vai pysyykö se jollain tavalla hyvässä maussa ja hengessä? No toivottavasti sataa vettä, niin ei huku paljon ihmisiä. Suomalaisten käsitys alkoholin käytöstä on vääristynyt koko vuoden, ei ainoastaan juhannuksena. Ja voin kuvitella, kun asut näillä kulmilla Helsingissä, että täällä on sikailua aivan riittämiin. En mä tiedä, että kuolee ehkä liian vähän. Että hukkua pitäisi enemmän. Kyllä. Mikä se yksi äijä on se luontoaktivisti Suomen? Se on perusäijä, joka sanoo, että yli puolet maailman ihmisistä pitäisi kuolla. Linkolan Pentti. Niin Linkolakin olisi varmaan onnessaan, jos kuolisi ihmisiä vähän enemmän. Kyllä se on ehdottomasti hyvin hanskassa. Että hienosti käytetään viiniä ja muuta vastaavaa. On se hanskas. Pulloa en ole koskaan tiputtanut.
Liikaa valitettavasti. Sitten kato, kun ei osata hallita ja hillitä, niin sit voi tulla vesipöhö, kun mennään uimaan kännissä. No osaa ja jotkut sitten ei, ja ne on ne, jotka sitten sepalusauki hukkuu tonne järveen. Se vähän vaihtelee, mutta kyllä mä uskoisin, että mun tuttava piirissä niin eiköhän se onnistu. Onko sulla jotain kultaista muistoa, joka liittyy alkoholiin ja juhannukseen? Olisiko ollut vuonna 1988 niin semmoinen ikävä, että joku 2-3 kaveri kuoli, että yksi hukkui ja yksi tapettiin ja yhdelle kävi huonommin. Että semmosia kultaisia muistaa, mutta ei tästä sen kummempia. Positiivisia ei löydy? En mä tiedä, kyllä kun on helsinkiläinen ja tykkää olla täällä, niin sitten kuitenkin se on positiivista, että saa autopaikan hima edestä. Ja 3 pulloa jallua, sikäli kun sivusta käsin kuluttaa. No niin. Näillä rivi kiinni, kiitoksia. Kiitoksia. Battery energy drink. We've got lots of music to play for you. I mean lots of music to play for you. This tune is called Muhammad Ali. Näin. Sunnuntai-aamu on sarastanut ja ollaan täällä provinssissa siis nyt viimeistä päivää. Toinen oleellisesti festareihin liittyvä juttu, mitä vois näin sunnuntain kunniaksi lähteä tsekkailemaan, on fritsut. Kyllä niitä lähes joka 3. tää näyttää olevan. Tai sitten täällä on liikkeellä vaan jotain ihme pilkkutauteja. Muistatko keneltä? Ei. Mitäs teidän muiden? Hei, sulla on kans! Täällä on oikein kunnon materiaalia. Milloin noi on tullut? Torstaina. No, miten se tyttö vaan sitten puras? Mitä sä ite teit? Onks sillä tytöllä ihan saman näköinen kaula? Ei, kun mä en pystynyt estämään sitä, kun mä olin niin kännissä. Ja se oli aika... Mua vituutti, kun se teki näin. Mä oikein tykkää tämmöisistä. Mutta mä en pystynyt estämään sitä millään lailla. Joo, mutta näyttää teidän jengissä olevan siis kaikilla muillakin. Täälläkin näyttää. Vai onks tää vaan muita ruhjeita? Mitä sulla on kaulassa? Kahoit sä, että kumpi voitti? Sait sä enemmän purtua vai purtiinko sinua enemmän? Eiköhän minua varmaan enemmän. Entäs sulla? Ei, kyllä minua purtiin enemmän. Sitä kävi sillä lailla, kun se toinen halusi, että ei ole näkyville paikoille purra. Siis nyt on tilanne päällä. Toi on niin kaunista. Mieli herkistyy. Ihana juttu. Ihana, tiedät sä onks toi tyttö vai poika? Kyllä lääkärit tietää, mutta mä en tiedä. Sulla tuli tää soololevy, niin oliko se niinku pitkällinen ja vaikea prosessi tehdä? Ja onko ne biisit, kertooko ne omasta elämästä vai onko ne sepitettyjä tarinoita? No on niin, osa on sellaista niinku tosielämän juttu, osa on sitten ihan sepitettyä, mutta kyllä mä mietin niinku silloin kun mä tein niitä biisejä, niin sitä henkilöä, kelle mä sen tein. Tuntuuko se, että sua esineellistetään, kun ihmiset kirkuu ja huutaa ja sitten voi olla, että ne ei edes tiedä sun persoonasta mitään eikä tunne sua, niin tuleeko sulle semmonen muovinen olo joskus? Kyllä musta välillä tuntuu sieltä, mutta mä en välitä siitä. Hei, oot sä miettinyt nimiä? No kyllä me ollaan miehen kanssa nimet mietitty valmiiksi, että jos siitä tulee tyttö, niin siitä tulee Suvi Tuuli ja sitten jos se on poika, niin se on Jari-Pekka. Joo. Milloin tää on tulossa sulle? Tää on aika viimeiset festarit, kun mä tälleen tuun töihin. Vajaa kuukauden päästä tän pitäis olla ja sitten sulostuttamassa meidän kaikkien elämää. Että joko saa sitten lihava, tai sitten saat raskan. No mitä sä veikkaisit? Kai sä lihava on. Ai, on mä kyllä aika lihava. Mä kattelin kanssa, on aika lihava. Toivottavasti se ei oo muu. Ei se oo sun. Terveisiä Maikkarille, moi. Terveisiä Maikkarille. Vittu, ei näe millekään Maikkarille tehdä. Oletko saanut pesää tän viikonlopun aikana? Minä? Eikö nyt meni vähän väärin? En taida olla kyllä. Onko festarinen näin ohi? On. Samoin minullakin. Niin, hyvä. Mä olen ATV-läinen, tää on pop.
Hyvä, kiitos. Anteeksi, mä haluaisin tietää, että onks ton alla mitään. Ei tietenkään. Ei oo, ei perhana oo. Kiitos. Ei mitään. Pakko myöntää ATV. Mistä te keksitte noita kysymyksiä? Nää on varmaan käännissä ja alasti keksitty nää kysymykset. Näytäks mä siltä, että mä oon käännissä ja alasti? Pikkusen. Näkyy koko pää. Mä luulen jotain paljon romanttisempaa. Me kositaan näin paljon jengiä täällä oikeesti. Siis savukkeen vuoksi. Kyllä. Eikä tämä ihan niinku kansainvälisille kanaville. Tämä menee ATVlle. No niin, se on ei, niin jaa. Etelä-Suomen. Se on sitä pornoa. Mä kuulun silloin aina iltaisista pornoa. AV-laitteiden myynti, vuokraus, leasing, asennus ja huolto. Pro AV Saarikko, Otakuja 2, Espoo ja Pro AV City, Siltasaaren katu 1. Jussin päivää, eli mittumaaria, vietetään kun kevättyöt on tehty ja kesäpäivä on juuri seisahtunut. Monet pakanalliset tavat siirtyivät katolisen kirkon ansiosta kirkollisiksi. Vanha suomalainen keskikesän juhla, Ukon juhla, sijoitettiin Johannes Kastajan päiväksi. Kirkonoppien mukaan juhannuksena siis juhlitaan Johannes Kastajan syntymäpäivää. Meidän nykyaikainen juhannuksemme on sekoitus pakanallista ja kirkollista perinnettä. Juhannustaijat ja tavat ovat kuitenkin pakanallista alkuperää. Kun juhannuspäivänä ennen päivän nousua lakaisee lattiata 7 kertaa hiekan kanssa, joka on tuotu 3 tieristeyksestä, joista jokaista myöten on kuolleita kuljetettu, niin kyllä häviävät elukat tuvasta. Satoa viedään toisen pellolta siten, että kuljetaan juhannusyönä jonkun pellolla lakana selässä. Kun sitten vääntää kasteesta kastuneen lakanan omalle pellolleen, niin tulee kaikki sato mukana siltä pellolta, jossa on kulkenut. Joka juhannusaamuna varhain ilkialastamana menee kenkään huomaamatta rajapyykille seisomaan ja huutaa. Niin kaukaa minulle kuin kello kuuluu! Hän saa sinä vuonna runsaasti voita. Hyvän naimaonnen saa, jos juhannusyönä kierittelee alastomana kasteisella niityllä. Peltojen ja niittyjen juhannusöinen kaste viljaonnen tuojana viittaa myyttiin maan, eli jumalattaren kiimakasteesta. Naimannen hakeminen juhannuskasteesta on myös todiste peltoviljelyksen hedelmällisyyden ja naisen biologian samaistamisesta. Kerrotaan, että jos kaalit istutetaan juhannusyönä ja nostetaan helmat ylös, niin ne tulevat paljon isommat. Naisen väkeä eli vittuvoimaa haettiin kylvö- ja istutustöihin pitämällä hametta korvissa. Vittu on ollut väkevän voiman ilmaus, mutta suuresti ylikäytettynä sen teho on laimennut ja vastaa nykyään laatusanaa melko. Julkisesti, esimerkiksi televisiossa tai eduskunnassa käytettynä, sanalla on vielä pieni huomioarvo. Kun juhannusaattoyöksi panee sitomattoman vihdan tyynynsä alle, näkee tulevan puolisonsa yöllä sitovan sen. Tulevan puolisonsa näkee, kun menee juhannusyönä kosken keskelle vesikivelle istumaan ihan alasti ainoastaan olkisidevyönä. You're Triple X. It must be great to go on a mission to danger, death, destruction, mayhem. You never know when some evil freak villain's gonna hop out, not to mention the women. How long have you been a secret agent? 2 days. And they probably picked you up, pumping iron in San Quentin.
You ever get punched in the face for talking too much? From the director and producer of The Fast and the Furious. Dirty, dangerous, uncivilized. I love his attitude. Comes a new breed of secret agent. I want all of that in here. Cool. How far will the thoughts I take me? How far can I go? Can I go? Gotta be what a nightmare made me. Gotta be what I say. Clear the five parts from me. Let's take it to the next level. Get what you want me, baby. Just let it go. Vin Diesel is Triple X. Shaken and stirred. Kokonaisvaltaista ja aurinkoista kesää teille kaikille, hyvät katsojat. Kesän miellyttävää, paahteista ja päälle kaatuvaa todellisuutta hälventää ainoastaan se, että kesälomat uhkaavasti muodostavat tummia pilviä horisonttiin. Ainakin muodostavat siinä tapauksessa, mikäli asioita tarkastellaan valtiollisista näkökulmista, yhteisten intressien näkökulmasta. Enkä nyt edes ajatellut puhua kesälomasta halventavaan sävyyn siinä mielessä, että silloin aiheutuu lukematon määrä haimatulehduksia, viinan aiheuttamaa pöhötystä, melanoomaksi palanutta rasvaista ihmisen pintaa tai lukemattomia, luokattomia kesätapahtumia ympäri Suomen. Ei. Kyse on siitä, että kesäloma on kansantaloudellinen vaaratekijä, ilmiö, jonka haitallisuutta ei kukaan tähän mennessä ole täydessä laajuudessa pyrkinyt aktiivisesti selvittämään. Mutta Helsingin aluetelevisio tekee tässäkin suhteessa positiivisen poikkeuksen. Nimettömänä pysyttelevä asiantuntija lähtee eräästä valtiovarainministeriön alaisesta taloudellista tutkimustietoa tuottavasta instanssista teki yksityiskohtaiset ja pintaa syvemmältä ruopaavat laskelmat, jotka osoittavat kesäloman kylmän todellisuuden, kesäloman haitallisuuden koko karuudessaan. Mennäänpä detaljeihin. Oletetaanpa, että tämän vuoden Suomen bruttokansantuote tulee muodostumaan karkeasti arvioiden noin 140 miljardiin euroon. Jos oletetaan, että keskimäärin kansakunta kesälomailee 10% tehokkaasta työajasta vuoden aikana, voidaan olettaa, että tämä Suomen bruttokansantuote kohoisi 14 miljardilla eurolla, eli tällä 10%, mikäli kesälomat jätettäisiin tyystin pitämättä. Kun kokonaisveroaste on noin 45%, on syytä laskennallisesti olettaa, että tästä 14 miljardin euron lisätuotosta kanavoituisi kaiken kaikkiaan 6-7 miljardia euroa verotuloja valtiolle. Nykyistä enemmän. Tässä laskelmassaan ei vielä ole otettu huomioon keynesiläistä kerroinvaikutusta, jonka mukaan nämä verotulot palautuvat osittain julkisen sektorin kautta takaisin talouden kiertoon. Mikäli tämä kerroinvaikutus otetaan huomioon, silloin tämän noin 6 miljardin euron summaa voidaan nostaa teoreettisesti aina jopa 11 miljardiin euroon saakka. Mutta selkeyden vuoksi ja pysyttäytyessämme mahdollisimman kylmässä totuudessa, inhorealismissa, voidaan olettaa, että noin 6-7 miljardia euroa on siis se taloudellinen kokonaishaitta. Mitä tällä 6-7 miljardilla ylimääräisellä eurolla sitten oikeastaan saataisiin aikaan, mikäli ne verotulona valtiolle kalahtaisivat? Muutamia esimerkkejä. Summalla voisi kustantaa valtiollemme 1000 kappaletta uutta presidentti-instituutiota valiokuntaneuvoksineen. Vaihtoehtoisesti lisääntyneillä verotuotoilla voitaisiin maksaa 70 uutta eduskuntalaitosta kansanedustajineen. Ajatelkaapa, mikä huikea skenaario. Joka vuosi, joka vaalikausi työssä yhteensä 1400 kansanedustajaa. Tällöin pääsisi Suomen kansalainen jos toinenkin itse puuttumaan niihin asioihin, joista hän tuntee olevansa kovin kaukana. Koska sivistys on aina niin helvetillisen tärkeä asia, voitaisiin verotuotolla myöskin kustantaa yksi kokonainen uusi opetusministeriö kaikkine muine toimintoineen maatamme jalostamaan. Tai vaihtoehtoisesti kansallisen turvallisuuden nimessä 3-4 uutta puolustusvoimaa, uutta puolustuslaitosta, helikoopereineen tai muine sotaleluineen, tai vaihtoehtoisesti yksi vimpan päälle tehty ammattiarmeija kaikkine mahdollisine state of the art mörsäreineen. Tässä siis lyhyesti suoranaiset haitat. Tämän lisäksihän kesälomilla tapellaan, hukutaan, alkoholisoidutaan ja aiheutetaan kaikkea muutakin sellaista destruktiivista toimintaa, joka on omiaan heikentämään kansakuntamme menestyksekkään talouskasvun ja kehittymisen edellytyksiä tulevaisuudessa. Eli
Helsingin aluetelevisio vetoaa, hyvät päättäjät, kuunnelkaa, kesälomat boikottiin, kansakunta kasvuun, 1400 uutta kansanedustajaa mahdollisesti jo meille ensi vaalikaudella. Kiitos ja anteeksi ja hyvää rentouttavaa, terapeuttista ja stressitöntä kesää. Muistakaa käydä myös töissä. Yli 500 000 tyytyväistä asiakasta vuodessa. Oletko sinä jo testannut? Sivuraide. Hyvä oluen ystävä. Lähde mukaan Eesti Öllösummeriin, Pohjoismaiden suurimmalle olutfestivaalille 5.–7.7.2002 Tallinnaan. Tapahtuma on täynnä olutta, musiikkia, ohjelmaa ja tuttua tättärää tiutulointia. Matkan hinta alkaen 70 €, sisältäen matkat ja tättärää-tason majoituksen. Liput lauantain tapahtumaan sekä Survival-paketin välille satama, hotelli, festivaalialue. Mukaan mahtuu 25 nopeinta hippaheikkiä tai helunaa. Toimi heti ja varmista paikkasi tulevissa tättärää-jaksoissa, sillä ne kuvataan Eesti Öllösummerissa 5.–7.7.2002. Varaukset matkafoorumista numerosta 09 612 9960. Ei muuta kuin matkaan. Miten sä oot voinut? Miten oot voinut? Liika hyvin, liika hyvin. Energia oikein puhkuu joka puolelta. Täytyy oikein pitää. Ajankohtaisesta happosesta hei! Koska kesä on nyt kuumimmillaan ja erilaisia suvirientoja sekä bakkanaaleja riittää, niin sosiaalisten tilanteiden hallinta saattaa muodostua tavalliselle kansalaiselle erittäin vaikeaksi. Ja sehän meitä harmittaa. Aina täytyy olla eri rooli päällä. Ajankohtainen happonen pureutuu nyt sosiaalisten tilanteiden kiemuroihin, siirretään yhteyskentälle. Niin, elämä on yhtä elokuvaa ja me olemme näyttelijöitä tämän elokuvan eri kohtauksissa. Meillä kaikilla on tietynlainen rooli päällä, riippuen vähän tilanteesta. Havainnollistetaan vähän. Katsokaapa tuonne. Siellä on minun vanha työkaverini. Minä lähden vähän tervehtimään häntä. Kysellään mitä kuuluu. Katsotaan minkälainen sosiaalinen tilanne tästä syntyy. Moi, mitä äijä? Pitkästä aikaa, mitä kuuluu? No ihan hyvää kuuluu, kiitos. Mitäs itse? Ei tässä kummempia, ei ole nähty vähän aikaa. Joo, on pitänyt soitella, mutta on tässä vähän kiireitä. Ihan sama juttu, on liikellä. Mäkin on meinannut, että pitäisi soittaa. Vois joku kerta lähteä soitella ja lähdetään bisselle vähän juttelemaan vanhoja työmuistoja. Joo, ilman muuta. Oli kiva tavata kyllä. Oli kyllä ihan loistava nähdä. Pidetään yhteyksiä. Okay. No niin, nähdään. Moi. Ei noin. Siinä oli selvästi molemmilla roolit päällä. Katsotaanpa, miten tilanne olisi mennyt ilman noita ikäviä fasadeja. Aivan paljaltaan. Havainnollistetaanpa hiukan. Katsokaa tuonne päin. Siellä on minun vanha työkaverini. Mä lähden käymään hänen luona vähän tervehtimässä. Kysytään mitä kuuluu. Saa muuten nähdä, minkälainen sosiaalinen tilanne tästä oikein syntyy. Moi, mitä äijä? Pitkästä aikaa, mitä kuuluu? No, ihan hyvää kuuluu, kun et tarvinnut sua nähdä. Sama homma, harmi, että nyt satuttiin näkee. Sanoppa muuta, yritin tuossa vältellä sua, mutta tulit kuitenkin siihen. Et sä kovin fiksua kyllä koskaan ollutkaan. Mä voisin sanoa kyllä ihan samaa susta. Mitäs sulle muuten kuuluu, mitä oot puuhailut, tai itse asiassa ei mua kyllä oikeastaan kiinnosta? Hyvä, mutta et ole soitellut, etän soittele tulevaisuudessakaan. Ihan saletti, en varmasti soittele. Toivottavasti muuten ei nähdä enää. Niin, toivotaan niin, ja jos satutaan samaan paikkaan, niin vältellään katsekontaktia sitten. Mä voin vannoa, että mä näyttelen, että mä en tunne sua. Mun pitää lähteä tästä, mutta voi huonosti. Haista paska. Haista paska. Juhannus.
Nyt eletään kesän kiihkeintä aikaa. Sukupuolivietti on voimakkaimmillaan, juhannusjuhlien tiimellyksessä saattaa järki helposti unohtua. Ajankohtainen happonen luo silmäyksen juhannustaikoihin ja sukupuolten väliseen kihelmöintiin. Siirrytään takaisin kentälle. Viime juhannuksena, kun juhannuskokko sammui ja aattonyö alkoi pikkuhiljaa hiipumaan juhannuspäiväksi, niin varmasti moni juhannusheila kadotti toisensa. Ajankohtaisen happosen taustatoimitus on tehnyt jälleen hyvää työtä ja näin on saatettu 2 viime juhannuksen heilaa jälleen yhteen. Miltäs nyt tuntuu näin nähdä heila näin vuoden jälkeen uudestaan? No vähän tuntuu, että unelmiin on vastattu, että aika hyvältä, aika pirun hyvältä ja jännä meininki. Mikäs sun fiilis on? Ilmeisesti aika hyvä. Kyllä, tosi hyvä fiilis ja vähän jännittää, mutta saa nähdä mitä tässä nyt käy. Tosi kiva. No, mitäs siellä oikein viime juhannuksena sitten tapahtui? No eihän sitä tässä voi kertoa kaikkea, mutta juhannustaikoja tehdessähän tuo meni. Kaikkea mahdollista maan ja taivaan väliltä. No uskallatko sä vähän kertoa, että mitä siellä oikein tapahtui? No semmoista perusromanttista meininkiä. Vähän pussailtiin ja vähän pidettiin käsistä kiinni ja vähän käytiin uimassa. Ja semmoista niin kuin suomalaiseen juhannukseen kuuluu. No, nyt ajankohtainen happonen on saattanut tämän parin jälleen yhteen, niin kysytään, että miten tämä ilta tästä sitten jatkuu? No varmaan ihan hyvää rataa, että vähän vanhan suolan janotus tässä käynnissä, että varmaan ihan hyvillä spiriteillä mennään eteenpäin. Me jäädään varmaan seurailemaan, mitä tapahtuu. Kyllä, joo. Mahtavaa. Taas oli vahva roolitus päällä. Katsotaanpa, mitä siellä viime juhannuksena itse asiassa tapahtuikaan. Nyt pitää kyllä kysyä, että miltä se tuntuu näin vuoden jälkeen taas kohdata toisensa? No pirun hyvä fiilis. Vähän semmoinen kihelmöinti ja tuntuu, että niinku unelmiin on vastattu. Että kiitos vaan kaikista meininkeistä ja saa nähdä miten tästä eteenpäin. En mä tiedä. Hyvä fiilis vaan. No, sullakin on varmasti tosi mahtava fiilis. Joo, ihan älyttömän, siis todella mahtavaa. Mä sanoisin, että mahtavaa. Mä oon vuoden mä en pysty enää puhumaankaan, kun mä oon vuoden yrittänyt unohtaa nyt tätä koko viime juhannusta. Kiitos teille. Tää on todella mahtavaa. Mitäs siellä oikeasti viime juhannuksena tapahtui? No eipä siellä pahemmin mitään. Siis jengi piti hauskaa ja hyvää meininkiä, mutta sitten rupesi jotkut vähän nihkeilemään ja kasvattaa niin kuin suoraan sanottuna kyrpää otsaa, että niin kuin, tiedätkö, kaikki vaan niin kuin, tämmöistä perusnihkeilyä, mikä näyttää jatkuvan niin kuin tähänkin päivään asti. No mitäs, tää on mahtava juttu. Ajankohtainen happonen saatte tehdä taas jälleen yhteen. Miltä se nyt tuntuu? No siis, Jarkko, jos sä näet tän, meidän 5 vuotta on mulle paljon enempi kuin toi ikinä. Mä olin vaan niin kännissä silloin ihan oikeesti. Mä en halunnut. Mä olin Mirvan kanssa juonut 2 kaljaa. Sen jälkeen siis sä tiedät mitä mulle kirkkaat viinat Jarkko, tekee. Jarkko, mä oon pahoillani. Mä otan osaa, Jarkko. 5 vuotta. Jarkko, mä otan osaa sulle. Mä voin antaa sulle, Jarkko, pari puhelinnumeroa, niin kun sun elämä rupeaa muuttuu ihan täysin. No mites tästä tää ilta nyt jatkuu, kun te ootte kohdannut jälleen toisenne? No siis mitä sä kuvittelet? Mitä te niinku teette tällä jutulla? Siis mä lähden vetämään, mutta älkää tehkö ihmisille tällaista. Näin, siis tää on ihan hirveä. Mahtava meininki. Siirretään takaisin studioon. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, ajankohtaisesta happosesta, erittäin juhannusta. Viikonlopun loopissa Beats and Stars. Tsekkaa myös netistä www.beatsandstars.com. Se on raikas! Battery Energy Drink keeps you going.